maapallo, joka on tarjonnut ihmiselle kodin jo satojen tuhansien vuosien ajan, on tuhoutumassa. Ihmiskunnasta suurin osa on paennut avaruuteen, jossa olosuhteet elämiselle ovat paremmat kuin maan päällä. Päästäkseen avaruuteen jokaisen ihmisen on kuitenkin ensin ratkaistava hänelle asetettu henkilökohtainen tehtävä. Heidän täytyy löytää vastaus kysymykseen, mikä on kauneinta maailmassa? No auta nyt vähän. Auta. Kyllä, hyvä ystävä. Puss.